Ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, hieman koneen tekniikkaa, moottoreista ja niin poispäin. Ja puhun nyt lukkorenkaista. Mikä on lukkorenkas? Se on sellainen akseliin päälle jossain uraa asetettava jousimainen lukko, joka estää akselissa olevan laakerin tai hammaspyörän pitkittäisen liikkeen. Ja voi olla sitten myös toisinpäin, että on joku putkimainen akseli, joka on sisältä ja siellä on sisäpuolella CG-renkas, mutta se on päinvastainen toiminta. Tai toiminta on samaa, ettei se siellä pääse mikään liikkumaan. Ja se avataan niin kuin, siinä on semmoiset CG-renkas piidit, niin se puristetaan kasaan päin ja sitten se vedetään pois, jolloin se vapautuu. Ja sitten tämä akselin päällä oleva CG-renkas on niin kuin toisinpäin. Sitä avataan eikä puristeta kasaan. Mutta ne ovat samannäköisiä, mutta toimintatapa on päinvastainen. Tämä CG-renkas on puhutussa kielessä, mutta sitä sen virallinen tai oikea nimen lukkorenkas ja tämä CG-renkas on oikeastaan tavaramerkki, joka on yksi suuri lukkorenkaiden valmistaja. Siinä on kaksi heitä peräkkäin, siis CG:r. Ja tämä on sitten tuottaa näitä kaiken näköisiin koneisiin. Niitä on autoissa, mopoissa, pienmoottoreissa, moottoripyörissä, hyvin monessa eri paikassa, hydraulisylintereissä on CG-renkaita, mutta hydraulisylintereissä on myös toisen tyyppisiä, joita ei kutsuta CG-renkaiksi johtuen sen rakenteesta. Mutta tällaisia lukkorenkaita on lähes missä tahansa lentokoneesta laivoihin. Ja se vaatii tämmöiset pihdit, se ei tavalliset tonkit siihen riitä. Tai sitten on yksi vaihtoehto kyllä, että vanhoista saksista kyllä pystyy tekemään sellaisen kalun, millä sen saa auki, että se hiotaan saksen päät sellaisiksi pyöreiksi ja sillä pystyy kyllä avaamaan CG-renkaista. Tämä tästä. Ja en tiedä tämän lukkorenkasasian historiaa, mutta se on varmaan lähemmäksi. No sanotaan nyt silloin, kun autoteollisuus alkoi laajemmin levitä, niin silloin viimeistään tuli tämmöinen lukkorenkas, koska se oli nopea asentaa ja helppo ottaa pois. Siihen mennessä käytettiin jotain muuta lukitusmekanismia, esimerkiksi sokkaa akselin päässä. Mutta tämä tästä.